me ollaan nyt Helsingin Vartiosaaressa ja asunnottomien rakentamassa kesäpaikassa. Tämän paikan toiminta perustuu puhtaasti vapaaehtoisuuteen ja sitten yhteisöllisyyteen. Vailla vakinaista asuntoa ry auttaa asunnottomia kaikkina vuorokauden aikoina ja meillä on noin 25 000 kontaktia joka vuosi. Joo, VVA tosiaan antoi mulle eväät uuden elämän alkuun ja täällä on ihan mahtavia ihmisiä ja ihan loistava yhteisö, niin mikäs täällä olisi? Jokainen ihminen tarvii onnistumisen kokemuksia ja tämä paikka tarjoaa just niitä.